Banaani-eventti on tällä hetkellä tullut tähän Stumbleguysiin. No niin, ja nyt lähtee taas roundi. Saadaanko banskoja? Yksi sääli banaani saatiin. Ei. Nyt kun me ei edes pelata katsojen kanssa, niin täällä on tämmösiä tyyppejä, jotka tekee mulle näin. Ihan oikeesti. Mä haluan oikeesti noin emotet, missä pystyy niinku potkii jengiä persuksille. Eihän toi kivaa enää. Ei tommonen ole enää yhtä kivaa! Lähdetään testaamaan tota uutta eventtiä. Solo, let's go! Nyt lähtee tota noin peli. Tässä kohtaa, jos et ole vielä jättänyt likeä, niin jätä likeä. Jos tykkäät Stumbleguysista, haluat nähdä lisää videoita, niin ehdottomasti kannattaa tilata meidän kanava. Okei, eli nyt meidän pitää kerätä näitä banaaneja. Ensimmäinen banaani kerätty. Hei, mitä peli, come on! Tää oli 200 IQ-idea. Voi ollakin huono idea, että käneen. Saatiin ainakin 12 banskua. On se nyt jotain. Ja sitten vielä säälipisteitä. Ja okei, siellä on ensimmäiset banskut. Mä en halua mennä tonne noin. Tää ihanaa, kun ei pelata katsepelejä, niin ne ei yksikään näistä ei potki. Okei, no ehkä ne potkiikin. Joo. Tuleeko niitä banskua yhtään enempää? Näyttää siltä, että niitä ei tuu. Mut kyllä mä ton niinku banskun haluun. Se on niinku varma. Okei, näitä on kyllä ihan törkeen paljon täällä niinku esillä. Mä en tiedä oikein, onko tässä niinku mitään muuta tapaa saada niitä nopeasti. Joo, ei näköjään tässä kesken peli ei tuu. Se olisi kyllä tosi hyvä, että niitä tulisi, niin me saatais vähän enemmän. Noit banskuja, elikkä noissa per matseissa tulee ihan älyttömästi banaaneja. Ja voittamalla varmaan saa sitten paljon enemmän. Kunhan nyt ei kukaan potkaise mua, niin mä tuun selviä tästä aika iisisti. Jes, saatiin siinä 3. Aika vähän noita saa. En ole vielä penniikään tähän peliin pistänyt, että se päivä varmaan on hyvin, hyvin spesiaali sitten, jos mä pistän tähän jonkun muutaman eurosen. Tää kahtoo. Kommento alas, jos mun pitäisi homma joku skinni tai jotain. Tää on vähän huono, kun mulla ei ole mitään noita nyrkkejä, niin mä en pysty oikein tehdä mitään. Mun pitää vaan väistellä. Tehdään ninjaliikkeitä. Tarvitaan tuhat, me saadaan sitten tää. Meinnäs kaveri tipahtaa. Jengi syöksyy eteenpäin ja sitten niinku melkein tekee hypyn kuolemaan. Eipä tässä niinku muuta ohkaa kuin ehkä 2 banaania, 5 banaania tuut samaa per roundia. Sit loput sun pitää niinku vaan pärjätä silleen, että sä menet ykkösenä maaliin, niin saat enemmän. Aika hyvä, että tässä pelissä periaatteessa on niinku tämmösiä eventtejä, että jengi alkaa pelaa enemmän. Et semmonen aika hyvä kikka, saada jengi aktivoituu. Esimerkiksi tommonen battle pass sit niinku peleissä, niin kun miettii ilman niitä, niin en mä usko, että jengi pelaisi niin paljon, jos te mietitte. Nyt menee kyllä mielenkiintoiseksi. Okei, mä osuin niin moneen samaan aikaan. Täällä on ihan liian hyviä pelaajia. Mä huomaan, että nää jengi yrittää niinku potkii toisiaan. Huomaatteko te? Kattokaa, miten ne pelaa. Okei, nyt meni vaikeeks. Okei. Oo, tosu taas muhun. Mitä? Ei voi olla totta. Come on. Noni, saatiin taas lisää banaaneja. Kyllä, todellakin me ajetaan grindaa, että me saadaan toi tonni. Hetkonen, miksi tässä pelimuodossa on näin paljon banskoja joka paikassa? En valita olleskaan. Nois. Ei mitä? Mä en oikein tiennyt tästä pelimuodosta, että onko ne oikeasti oikeita banaaneja vai onko ne vaan niinku kolikon päälle pistetty, että mä en oikeasti saa niistä mitään. Veikkaisin, että noi on ihan kolikkoja, ei niitä banaanibanaaneja. Tää on niinku ehkä yksi ainut paikka, mihin kannattaa mennä niinku hunttaa näitä kolikkoja kautta banaaneja. Mitä on tässä eventissä? Joo, käy ottako niitä mun banskuja. Banskut on mun! Yes, let's go! Moti riski. No, saatiin ainakin 80 banaania. Nyt meillä on kans tämmöset boss-lasit. Onks vähän päheet lasit? Heti seuraava päsähti. No niin, no ei vitsi! No, saatiin sitten taas säälipisteenä. No, muutama bansku. Ei vielä muutama jäljellä. Vielä on bansku jäljellä. Vielä voi kerää banaanin. Joo, toi oli kyllä oikeasti tosi typerästi tehty. Ai että joku potkaisu. Siis heti eka peli ja joku potkaisee mua. Kohta se bansku on meidän. Mä en malta oottaa ihan oikeasti. Kohta meillä on banaani. Chiikatkaa mun laseja. Torvia vielä. Nyt lähtee! Kuka meistä voittaa? Onko meistä joku voittaja? Onko se Skouppi vai joku tonttu? Sitä ei vielä tiedä kukaan. Pian selviää voittaja. Pitää väistellä, taistella, käyttää nopeita laseja. Tilaa Skoupin kanava. Kerto kavereille Skoupin videosta. 200 000 tilaajaa 2023, olisiko mahdollista? No kyllä on! Ja meidän pisteet kakkosijasta on... Elikkä meillä vielä puuttuu bananas. Mä vaan niinku kävelen tässä vaan ympyrää. En mä usko, että tässä tarvii tehdä mitään muuta. Mä muuten on huomannut sen, että kauhean moni ei oikeasti käytä mitään noita common skinejä. Käyttääks kukaan noita common tai rare skinejä? Musta tuntuu, että jengi käyttää vaan pelkästään noita legendaarisia. Ei kuka käytä siltä väliltä mitään. No niin, ja nyt lähtee taas roundi. Saadaanko banskoja? Yksi sääli banaani saatiin.
nyt kun me ei edes pelata katsojen kanssa, niin täällä on tämmösiä tyyppejä, jotka tekee mulle näin. Ihan oikeesti. Mä haluan oikeesti noin emotet, missä pystyy niinku potkii jengiä persuksille. Eihän toi kivaa enää. Ei tommonen enää yhtä kivaa! Voisko tää peli niinku antaa meille ilmaiseksi noita? Please! Mä en halua käyttää pennin penniäkään tähän peliin. Pennin penniäkään. Mennään ihan katoa ihan kokonaan ilmaisella tailillä. Katsotaan vaan mainokset ja that's it. No niin, no niin. Päällä mentiin vaille. What? No niin. Jännittävää, jännittävää, joo. Ja kyllä saadaan se Bansku ihan justiinsa. Pysytään nytten vaan lujana. Voi vitsi, kun mä oikeesti pystyisin ottaa noista pommeista kiinni, mä pystyisin kuljettaa niitä noitten luokse. Okei. Okay. Joo, vielä yksi kaveri. Mä oon tässä paikalla ihan kiltisti. Mä en tee mitään. Onks mun chanssii? Toi kaveri on ihan kiltisti tossa, ei se tee mitään. Nonni. Nyt saattaa sydäntä. Ei, se voi ottaa musta kiinni. Katso, antakaa mulle jotain vinkkejä. Miten mä voin saada ton alas? Ja mä yritän väistellä, taistella tähän ninja-liikkeitä. Käytän skouppikoodia Fortnite Item Shopissa. Jos nyt jos hyppää mulla, niin jo, taistelin. Biisi vaihtuu, noni. Ei vitsi, toi on ihan liian lähellä mua. Jompikumpi meistä voittaa. Se pystyy ottaa musta kiinni. Mulle mitään emotee. Et sä voi tehdä. Miten? Ei voi totta. Ai että, nyt on kyllä toi... 200 pojoa tulee, kun voittaa. Saatiin voittoa 300 XP:tä ja 8 säälittävää banaania. Okei, me aletaan saada vähän enemmän nyt rewardeja. Joo, klaimataan. Tsekataan, saatiinko me vielä... Ei vitsi, vielä 5 bonskuun, niin me saatais toi banaaniskini. Et oo tosissas. Todellakin me lähdetään lunastamaan se. Vikopeli. Nyt menee ihan liian jännittäväksi. Me saadaan varmaan tässä näin jo ne kaikki banskut. Noin, saatiks me 5 banskuu? 5 banskuu, let's go! Me tehtiin tää tälleen nopeesti, kikkailtiin, ettei menty pelaamaan. Nyt meillä on tasan 1000 banaania. Ja nyt me lunastetaan tää uusi skini. Redeem bananas for banana guy. Ja siinä meillä on... Vihdoinkin saatiin tää banaanikaveri. Ja ei kestänyt kauhean kauan saada toi. Aika helppoa. Kommentoikaa alas, onks teillä itellä tää skini ja mitä te tykkäätte tästä näin. Jättäkää ehdottomasti likee, jos te tykkäätte mun kanavan sisällöstä. Ja tilatkaa meikä kanava, koska se on ilmasta. Ai, on se pähe. Let's freaking go! Banaani! Ai, voittaako banaani pelimuodossa? Kin. Ai, vitsi meikä lent. Mitä? Mitä? Tää vähän rikki tää peli. Mä päädoin voittaa tässä banaanieventyssä. Sit me saadaan lisää juttuja. Banaanieventi on se niin sikki. Joo, me voitetaan banaanieventyssä. Ei yhtään kringe oo, ei. Kova setti tehdään ja pelataan jotain tonttupeliä. Joo, tää on niin hyvä. Et jengi saa kiksejä.